säännöllisen välein syntyy yksilöitä Suomeen, joilla on hyvät edellytykset mielestäni juosta kovallakin kansainvälisellä tasolla molempia matkoja ja näitä anaerobisia matkoja, 400 mukaan lukien. Ja varsinkin tällä hetkellä on hyviä nuoria kavereita, 16, 17, 18-vuotiaita, joilla on selvästi potentiaalia sekä sileällä matkalla että aitamatkalla mennä kansainväliselle tasolle ja ovat hyvin rohkeita ja valmentajansa ovat myös rohkeita. Mutta haluamme tässä kansainvälisellä panoksella varmistaa, että he tekevät oikeita asioita, että suomalainen kulttuuri on sellainen, että tuotetaan oikeita asioita 15-vuotiaana, 17-vuotiaana. Ja toisaalta sitten, että on hyvä peruskunto ja hyvät valmiudet, nopeus ja peruskestävyys. Ja sitten kun mennään sinne tuonne eteenpäin, lähestytään 20 vuotta. Ja siitä nuorten sarjoissa tapahtuneista menestyksestä huolimatta tai siitä eteenpäin halutaan jatkaa eteenpäin, niin haluamme varmistaa, että osaamme yhdistää nopeus- ja nopeuskestävyysharjoittelun tavalla, joka mahdollistaa sitten molempien kehittymisen rinnalla kovallekin kansainväliselle tasolle. Toivottavasti teidän nukutti hyvin, oli lyhyt yö, niin eilen oli mahtava kertomus ja toivottavasti lepäsitte hyvin ja olitte pirteitä, koska on tulossa taas mahtava päivä, niin meillä on ihan kovan tason kansainvälisiä vieraita tässä ja tänään tulee myös erittäin mielenkiintoisia demoja. Itse olin hyvin innostunut ja odotan suurella innolla, mitä tapahtuu myös hallissa siinä käytännöllisen puolella. Lisäksi on illalla iltapäivällä on mahdollisuus keskustella ja sekä Nikin että Jackin vetämänä. Ja toivon omasta puolestani, että syntyy mielenkiintoisia keskustelua sekä valmentajien kesken että myös vieraittemme kanssa. Ja siinä keskusteluissa tulee hyviä ajatuksia jokaiselle. Okei, toivotan kaikki tämän päivän avaukseen tervetulleeksi ja mahtava päivä kaikille. Ja seuraavaksi puheenvuoro siirtyy Mr. Jacquesille. Me olimme siitä, muistamme niitä poikansa mahtavia esityksiä Barcelonassa ja juoksevat siellä kovaa. Miten tämä menestys tehdään, niin Jacquesille, please, floor is yours.